Tervetuloa Aamuraidan ystävänpäivän vlogille. Me ollaan tultu Messilään, me lähdetään vetää pulkkamäkeä ja ystävänpäivänä nautitaan hyvistä ystävistä. Ystävät on kaikista tärkein juttu tässä maailmassa, pitäkää niistä hyvää huolta. Nyt lähdetään laskemaan. Tänään ei vedetä muuta kuin pulkkaa. Mun on vaippaa onnee, aito tunteita lainkaan ois. Ei, se on vaan netti ja pouni, Photoshop teki seksikä homies. Mun ne halus vaippaa onnee, nytkin meistä tää kaipaa oikeet. Ei, se on vaan netissä silli on etsimäs mimi, vittu face to face. Loppuläppä. What up? Näin tää homma lähtee. Nyt lähdetään laskettelemaan jyrkkiin rinteet, god damn. Hei, ystävänpäivän sikarit tarjoaa Cigar Store Lahdesta. Mulla on siellä käyntikortti tän, no antaa olla nyt. Sä flexaat kun tsikien keijan on tinki. Mä testaan mun skilli et onko hanko. Mitä etsi nyt oot? En oiko tietä vieläkään keksi nyt oo. Mutta follaajii mä voin olla niit. Vaikka nollaankin se on normaali. Sulla on suosioo ja sulla vientii. Sä saat huomioon, sä saat miehiin. En oo tavannu niit ja mä ala funtsii. Oon 100 tuntia halunnut tata sut niin. Kattelen kuvis ne olla. Ai saatana, onks hauskaa? Oh. Tää on kiva. Hei, suosittelen kaikki. Hyvä porukka kasaa. Pulkka mäkeä. Tätä voi tehdä perheen kanssa, ystävien kanssa, ihan kenen kanssa vaan. Joten pulkka mäkeä vaan. Hei, hyvää päivää. Okei, vuorossa ensimmäinen kilpailu. Joka jätkä täältä uhraa henkensä kaikkien teidän puolesta. Mäki on tossa, kilpailusäännöt. Mitä pidemmälle pysyt seisovilta ja pulkan kyydissä. Voittajalle luvassa Minttu Kaakaa. Tulisi tykkäysten kalastuksiin. Ei viestinten pelastavan tuntuu tosi hyvältä. En jaksa sua vedota, ne päivät tuli syvältä. Laitan sut vetämään, kaivannu emän. Tai maailman tuu estämään, vaippaa mun DM. Mun haluus vaippaa onneen. Aito tunteita lainkaan ois. Ei, se on vaan netti ja pouni. Photoshop teki seksikä homies. Mun haluus vaippaa onneen. Nytkin meistä tää kaipaa oikein. Ei, se on vaan netissä silli on etsimäs mimi. Vittu face to face. Mitä sä kuulit? Kieli. Se oli kova suoritus, kova suoritus. Mikä? Oliko? Ei vitsi, mikä fiiliksi toi? Mitäkään tiedä. Mikä tos? Äijä pääs kun pitkälle tos. Mä voitin just Minttu Kaakaa, että aika jees fiilis tietenkin. Kyllä se lämmittää tällaisella kylmän säällä. Mut jos sun Messillä lainit pitäis nyt äkkiseltään heittää. Messillä läpi. Tulla meistä olemaan Messissä jätkin. Jumalauta. Enemmän tekemään. Eletään elämää. Jos joku kaatuu, niin pulkalla perässä vedetä. Haluttaako lisää? Aika tosta oveesta.
Ulkomäki laskettu, kaikilla oli tosi hauska, oltiin kuin pikku lapsia taas. Nyt mennään ystävänpäivä Kaakaalle, katsotaan onko tuolla pullaa jotain herkkuja. Sponsori, tässä sponsori, Minttu Choco. Aina afterski, Minttu Choco, whatever. Oi, tuo on hauska kaveri tuo Nikovi. Nyt jokainen sanoo meistä yhden jutun kameralle, mikä tulee mieleen ystävänpäivästä. Yhdessäolo. Hyvä porukka. Siis en oikeesti en osaa kyllä sanoa siitä, että niinku hyvää aikaa teille, että se vedetään yhdessä, eikö se? Silloin kun ystävänpäivä. Läheisyys ja luottamus. Toi Väinö vei mun idean ton läheisyyden, niin pakko sanoa itse tyydytys sit tähän, että vähän kontrasti. Eva ystävänpäivä. Rakkaus. Rikkaus. Slayer. Eikö se näin? Nauraminen. Aivan huikea ystävänpäivä takana. Meikäläiselle ystävänpäivä on semmonen, että mulla on nää jätkät takana ja mä oon niitten kaa. Mulla on sellainen olo, että mua ei pysäytä mikään. Kukaan ei pysty voittamaan, mä pystyn ihan mihin vaan. Mä oon kovempi jätkä kuin supermies. Ja jätkät ystävänpäivänä ei unohdettu teitä tänäänkään. Siinä on vähän herkkuja. Kiitos. Ja tänä vuonna mä en antanut hatustaa. Vietä hyvää pätukkää. Kuule tuplat, mitä avata tälleen. Kuulin tän nyöllä. Tuplakuulma kuuluu avata näin. Ei lähtenyt yhtä hyvin kuin äsken. Mut mä en ainakaan tiennyt tota.